Niin, mitä aiotte sanoa? Sen kuulee kohtua sisällä. Isosta jytkystä aloitetaan. Näin on. No niin, terve. Terve. Moi moi. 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 Morjens. Terve. No niin, aivan loistavaa. Hyvät ystävät, tuli iso jytky! On tehty poliittista historiaa, hyvät ystävät. Te olette olleet tekemässä sitä. Tämä on yhteisen työn tulos. Meitä kohtaa nyt uudet haasteet. Me olemme valmiita. Me olemme nousseet pienestä, ilman suurta rahaa, suurella sydämellä, suurella työllä. Kannattaa uskoa omaan asiaan, pitää oma linjansa, siitäkin huolimatta, että joskus tulee vastaan, joskus tulee pilkkaa, tulee ties mitä, mutta kun on puhtaalla sydämellä liikkeellä, tekee kovaa vaalityötä, se on me tehty joka vaalipiirissä, kävin kaikissa vaalipiireissä, perussuomalaiset sai kansanedustajan jokaisessa vaalipiirissä. Me olemme lähteneet pienestä. 15 vuotta sitten ei ollut mitään muuta kuin kevyt alku. Siihen on kasattu. Siitä on lähdetty liikkeelle. Te olette tullut kaikki mukaan siihen. Kaikkia tarvitaan. Jokainen pääsee mukaan. Perussuomalainen Suomi on isänmaallinen, oikeudenmukainen. Me voitimme sekä vaalit että gallupit. Tämä puolue on perussuomalaisten naisten ja miesten puolue. Kannattaa uskoa
uskoa suomalaiseen työhön, yrittämiseen, oikeudenmukaisuuteen. Me olemme realistisia ihmisiä, me tiedämme, että mitkään asiat eivät muutu hetkessä, mutta me tiedämme, että ihmeitä tapahtuu, kun niitä tehdään. Hyvät ystävät, minä olen ylpeä teistä. Olen iloinen, että olen saanut olla kohta 14 vuotta tämän puolueen puheenjohtajana. Minua on myös tuettu vaikeina aikoina vaalitappion hetkellä, uskoen parempaan, uskoen omaan asiaan, ideologiaan ja unelmaan, suomalaiseen työhön ja yrittämiseen. Tänään on tilipäivä!